Terve, Vilenin Ville, ja tänään on päivän kysymyksenä se, että onko HEAT-harjoittelun tutkimus kriisissä ja onko tämmöisen niin kuin korkeatehoisen intervalliharjoittelun eli HEAT-harjoittelun merkitys ja vaikutukset täysin ylihypetettyjä ja jopa valheellisia. Tämä kysymys perustuu tämmöiseen artikkelisarjaan, mikä julkaistiin vastikään. Tämmöinen Pantaleimon Ekkakis on tässä kaikissa näissä yksi pääkirjoittaja ja löytyy tuolta Michiganin puolelta Jenkeistä kinesiologian osastolta. Ja siellä sitten pojat on kirjoitelleet tässä useampia artikkeleita. Tämä on 4 artikkelin sarja. Mulla ei varmaan ihan tekijäoikeudet riitä muuhun kuin näyttämään nopeasti tämä etusivu ja abstrakti, mutta se saa meille riittää ihan hyvin. Niin käydään läpi vähän tätä perusajatusta, mikä näissä on takana ja miksi he uskoo tähän. Eli tämä nimi on Extraordinary Claims in Literature on High Intensity Interval Training, ja mikä tarkoittaa, siis viittaa tähän juurikin tähän tällaisen niin kuin yleiseen sanontaan, että uskomattomat väitteet vaatii uskomattomia näyttöjä, eli just se, että sit kun on jotain oikeasti mullistavaa keksitty, niin sitä pitää tukea jollain mullistavalla löydöksellä. Näinhän vaikka fysiikassa lähdettiin hakemaan sitä suprajohtavuutta, ja siinähän tökkästiin taas huonelämmössä, niin siinähän tökkästiin taas sitten uskomattomat väitteet ei kohdanneet uskomatonta näyttöä, ja homma paljastui pannukakuksi, niin onko HEATissä käynyt vähän samaa, eli ollaanko me jouduttu omassa toistettavuuskriisiin ja tämmöiseen luotettavuuskriisiin noin niin kuin yleensäkin. Ja se eka artikkeli käsittelee hyvin yleisesti tätä asiaa, ja sitten toisessa artikkelissa porukka sitten lähtee tarkastelemaan sitä, että onko nämä oikeasti nämä uskomattomat väitteet tuettuja uskomattomalla näytöllä. Kolmannessa artikkelissa taas pureudutaan semmoisiin niin kuin yleisiin HEAT-uskomuksiin ja väitteisiin. Ja neljännessä mietitään sitä, että onko tämmöinen korkeatehoinen intervalliharjoittelu oikeasti niin kuin semmoista, missä ihmiset pystyy pitäytymään pitkiä aikoja. Eli jos vaikka 12 kuukautta seurataan, niin tekeekö he sitä niin kauan, jos saavat itsenäisesti harjoitella ja sillä intensiteellä, mitä halutaan. Tässä on semmoinen reilu, mitäkään tässä nyt olisi semmoinen 50 ja 100 sivun väliin tulee noita 60-70 sivua. Tässä on kampetta, eli ihan hyvin on kaverit kirjoitelleet tästä aiheesta ja aika mielenkiintoisen kannan ottaneet, niin käydään vähän tätä läpi. Tässä on hyviä juttuja tosi paljon, mutta myös semmoisia asioita, mitä pitää mielessä noin niin kuin yleensäkin. Mä oon tähän kirjoitellut vähän muistiinpanoja, niin ei tarvitse ulkoa muistaa kaikkea, mitä tuossa artikkeleissa puhutaan. Suosittelen lukaseen läpi, jos aihe kiinnostaa, koskee kyllä niin valmentajia kuin kuntoutuksen alan ammattilaisiakin yllättävän paljon, koska monista näistä huomioista ja asioista, mitä he tässä purkaa ja mistä he tätä kriisiä pelkäävät, niin on ihan hyvin sovellettavissa moniin kuntoutusalan tutkimuksiin ja esimerkiksi voimaharjoittelun tutkimukseen. Ensimmäisessä artikkelissa tosiaan käydään läpi tämmöisiä ihan tilastollisia perusasioita ja huomioita, ja mä väittäisin, että näiden niin kuin kirjoittajaryhmän suurin osa näistä argumenteistakin liittyy näiden huomioiden ohittamiseen ja niin virheiden tekemiseen ihan tämmöisissä tilastotieteellisissä perusasioissa, joko tahallaan tai vahingossa. Mutta on ihan hyvä käydä näitä läpi silleen, että ymmärretään, mistä on kyse. Ensimmäisenä on hyvä muistaa se, että suuri osa näistä tutkimuksista, ja nämä tutkimukset yleensäkin käsittelee tilastollista merkitsevyyttä, mikä on itsessään äärimmäisen kiistelty ilmiö. Ja tilastollinen merkitsevyys sulle tarkoittaa todennäköisesti sitä p-arvoa, ja etenkin p-arvo on alle 0,05, eli noin 5%. Ja tämä tilastollinen merkitsevyys on siitä vähän ongelmallinen esimerkiksi, että se on todella ailahtelevainen muutoksille. Sitä tulkitaan yleensä liian voimakkaasti, eli semmoinen tietty p-arvo esimerkiksi alle 0,05 tulkitaan hyvin vahvana näyttönä siitä, että jokin toimii tai on tehokasta. Ja taas sitten, jos mennään toiselle puolelle 0,05, niin sitä, että ne on yhtä hyviä tai ei ole eroja tai jotain vastaavaa. Ja tähän liittyy hypoteesitestaus myös, eli on nollahypoteesi, tai sitten on se vastahypoteesi sitten. Ja tilastollisen merkitsevyystestauksella pystytään joko kumoamaan nollahypoteesi tai sitten pitämään se voimassa. Sillä ei koskaan pystytä vahvistamaan nollahypoteesia, mikä on ihan tärkeä asia, ikävä kyllä ymmärtää tässäkin. Mutta siis tilastollinen merkitsevyys liittyy tosiaan siihen, että meillä on 2 otosta vaikkapa, että meillä on ryhmä, joka harjoittelee HEATia ja ryhmä, joka harjoittelee vaikka keskitehosta tasavauhtista harjoittelua, niin kuin tässä artikkelisarjassa on tärkeimpänä verrokkina. Niin sitten katsotaan niitä tuloksia sitten lopputestauksessa, miten ne eroaa toisistaan, niin
jos ne erot on keskimäärin sellaiset, että voidaan uskoa, että ne on siellä niin kuin ääripäissä, eli nämä liittyy jakaumiin, nämä normaali jakaumiin tai johonkin muihin jakaumiin nämä merkitsevyystestaukset. Eli esimerkiksi normaali jakaumahan on semmoinen Gaussin käyrä, Bellin käyrä, toi on ehkä enemmän teidän jakauman näköinen, mutta kuitenkin se on tuommoinen niin kuin nurinpäin oleva kuppi, missä on kahvat molemmin puolin, niin sieltä löytyy, jos tehdään kaksisuuntainen testi, niin molemmista ääripäistä se palikka 2,5%, niin sanotusti sieltä molemmista ääripäistä, kuinka kauas se menee siitä keskiarvosta. Eli keskiarvo on siinä keskellä, totta kai toi nyt ei ollut ollenkaan keskellä, laitetaan paremmin. Niin se on siinä keskellä, niin sitten katsotaan kuinka kauas se menee keskiarvosta, se havainto ja se otos, niin kuin mitä me tutkitaan, ja mitä kauempana täällä on, niin sitä enemmän meillä alkaa tulla semmoinen tunne, että nyt ei olla enää samaa porukkaa, että ehkä se niin kuin, jos alussa oltiin ja sitten Heat-ryhmä saa merkitsevästi parempia tuloksia, niin silloin sen tulos siirtyy niin paljon tuonne ääripäähän, että voidaan pitää sitä niin kuin tilastollista merkitsevyyttä, niin kuin, että se on olemassa ja sitten nollahypoteesi voidaan kumota. Eli jos tutkimuskysymyksenä oli se, että onko näillä mitään eroa näillä, niin voidaan todeta, että on eroa, jos siellä sitten kumotaan se nollahypoteesi. Että se vastahypoteesi on, että heat-harjoittelu on tehokkaampaa vaikka. Ja tähän liittyy sitten paljon ongelmia, koska tämä ei oikeastaan, niin kuin vaikka tämä näyttää siltä, että ottaa huomioon sen, että kuinka suuria vaikutuksia ne on, niin se ei ole todennäköisesti tai se ei pidä todellisuudessa paikkaansa. Mä oon osoittanut aiemmissa simulaatiovideoissa esimerkiksi, että Vasjana-laki, jos on vaikka 1-10 Vasjana, eli tämmöinen 10 sentin Vasjana, niin ihan millin jos toisenkin muutos voi olla tilastollisesti merkitsevä, kunhan otoskoko on riittävän suuri. Ja toisaalta taas kun otoskoko on pieni, niin yksikin sählääjä siellä joukossa, yksikin tunari joukossa voi niin sanotusti tuhota sen tilastollisen merkitsevyyden, vaikka kaikki muut olisi saanutkin hienoja tuloksia. Niin tässä on tämmöinen yksi, miksi tilastollinen merkitsevyys on hyvin ongelmallinen, ja sitten varsinkin pienillä otoksilla niin tämä ongelmat korostuu, ja tässä on ehkä yksi tärkeimmistä pointeista, mitä tämä kirjoittajaryhmä korostaa. Mutta sitten näihin liittyy tyyppi 1 ja 2 virheet näihin hypoteeseihin, eli just se, että niin kuin, nollahypoteesi kumotaan, vaikka siihen ei ole aihetta, tai sitten se vahvistetaan, vaikka siihen ei ole aihetta, ja tämä jälkimmäinen on tyypin 1, ja ensimmäinen oli sitten tyypin 2 virhe, eli ne on silleen niin kuin se ja sama periaatteessa kumpi on kumpi sulle, mutta just se ymmärrys on se, että molemmissa voi tapahtua niin kuin virhetulkinta, eli vahingossa tulkitaan, että ei ole mitään eroja, vaikka onkin, tai sitten tulkitaan, että on selkeä ero, vaikka ei oikeasti olekaan mitään eroja. Ja näihin törmätään todella paljon tässä artikkelisarjassa myös sitten, tai näiden riskien korostumiseen, eli tutkijat, tilastotieteilijät tykkää kartoittaa, että millainen riski on tyypin 1 ja tyypin 2 virheisiä. Näihin sitten törmätään noissa erilaisin menetelmin, niitä pystytään tarkastelemaan ja laskukaavoin. Tähän liittyy tilastollinen voima ja tämän otoskoon merkitys, eli liikunnan tutkimuksissa noin niin kuin yleensäkin on ongelmana se, että otoskoot on ihan järkyttävän pieniä. Ja tämä altistaa semmoiselle ääri-ilmiöille hyvin herkästi. Ja silloin puhutaan, että niin kuin yleensä me voidaan nykyään laskea ja yleensä kannustetaankin tutkimusten pitäisi laskea semmoinen otoskoko, millä on riittävä tilastollinen voima havaita tietyn kokoisia vaikutuksia. Eli kun puhuttiin siitä, että merkitsevyystestaus ei itsessään havaitse niin kuin vaikutusten kokoa, niin meidän pitää olla niin iso otoskoko, että se havaitsee tietyn kokoiset vaikutukset. Ja tähän voidaan käyttää esimerkiksi efektikokoa, kuten Cohenin DT asetetaan semmoinen tietty merkkipaalu siihen, ja sitten tiettyjen niin sanotun power, eli voimalaskelmien kautta että tarkastetaan, että paljonko otoskokoa suunnilleen tarvitaan, että saavutetaan vaikka 80 tai 90% voima, mikä viittaa tähän varmuuteen, että semmoinen tulos tarkasti ja luotettavasti saadaan. Niin nämä puuttuu harmittavan monesti tämmöiset voimalaskelmat, ja silloin yleensä otoskoko on hälyttävän pieni. Ja silloin se voi johtaa esimerkiksi siihen, että tutkimus pystyy havaitsemaan ainoastaan suuria vaikutuksia, ja silloin se myös yleensä toteaa eniten suuria vaikutuksia, ja ne pienemmät vaikutukset siellä jää pimentoon, koska se otoskoko ei vaan ole yksinkertaisesti riittävän suuri. Ja toiseksi se altistaa tämmöiselle ääri-ilmiölle myös sit yleensäkin, että kun meillä on pieni määrä osallistujia, niin siellä taas ne 1-2 kaveria voi aiheuttaa sen, että se efektikoko eli vaikutuskoko
siinä interventiossa karkaa ihan käsistä, vaikka keskimäärin, jos otettaisiin hirveän kokoinen otoskoko, niin populaatio ei saakaan kuin ihan vaatimattomia tuloksia, mutta siellä on pari semmoista, jotka hyötyy ihan suunnattomasti, niin sen takia se menee vihkoon. Sitten meillä on neljäs semmoinen on niin yhtä tehokasta niin kuin puhe, mikä on vähän kanssa huono, eli sitten me sekoitetaan tähän, että onko HEAT-harjoittelu tehokasta vai ei. Me sekoitetaan siis samaan soppaan joku verrokkiryhmä ja sitten lähdetään niitä vertailemaan keskenään ja puhutaan siitä, että onko jokin menetelmä yhtä tehokas vai ei. Ja tähän ei periaatteessa voi käyttää ihan samoja menetelmiä, eikä sitä voi tulkita ihan samojen testien kautta ja tämmöisen niin kuin tutkimuskysymysten ja hypoteesien kautta, niin tässä törmätään todella paljon ongelmiin esimerkiksi HEAT-harjoittelussa, mutta myös hyvin paljon kuntoutuksen tutkimuksessa. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen niin kuin voittajan kirous, että niin kuin puhuin näistä niin kuin vaikutuskoista ja tämmöisistä, että ne voi paisua ja sitten muutenkin voi olla jotain harhoja, jotka sitten ohjaa sitä niin kuin tutkimusryhmän tulosta positiivisemmaksi. Esimerkiksi tutkijaryhmä, jos ei ole sokkoutettu tai jotain muuta, niin se altistuu heti erilaisille tämmöisille harhoille ja riskeille, että he haluaakin ehkä ajaa tai tulkita tutkimusta tietyllä tavalla positiivisesti. Ja tämä voittajan kirous sit voi olla myös sitä, että sitten tulee niitä positiivisia tuloksia, ne on sitten suurempia kuin mitä pitää olla, ja sitten se ajaa taas tutkimusnäyttöä siihen suuntaan, että tulee suurempia tuloksia, ja vaikka kun niiden pitäisi olla ja niin edelleen, ja sitten saadaan tämmöinen kupla siitä aikaiseksi sitten. Niin tämmöisiä asioita se ensimmäinen artikkeli hyvin vahvasti käsitteli ja nosti esiin, mutta sitten se lähtee itse vielä tarkastelemaan näitä juttuja, ja varsinkin sitten niin tutkijaryhmä nostaa esille muutamia semmoisia meta-analyysejä, missä tämä selkeästi tulee esiin, että ne efektikoot, vaikutuskoot, mitä siellä on, niin on aika rajuja, mikä herättää aina epäilyksiä, että mistäköhän on kyse, ja sitten yleensä sieltä löytyy aika paljon, yllättävän paljon löytyy kaikenlaisia muitakin harhoja, mutta sieltä löytyy esimerkiksi todella pientä otoskokoa. Ja sitten tämmöistä niin kuin, myös merkitsevyystesteissä oli tosi paljon tämmöistä monien mittamuuttujien testausta ilman mitään korjauksia. Me voidaan vielä sitä tarkastaa tuossa seuraavassa artikkelissa tarkemmin, mitä se tarkoittaa. Mutta tässä toisessa artikkelissa lähdetään tarkastelemaan tämmöisiä uskomattomia väitteitä HEAT-harjoittelusta, että onko se oikeasti niin hyvä kuin luvataan. Ja tässä tutkijaryhmä nostaa esille neljä tämmöistä yleistä tutkimusta tai hyvin paljon viitattua tutkimusta ja väitettä. Ja ensimmäinen liittyy siihen, että se hillitsisi kuolemia niin sanotusti, eli se vähentää sitä kuolleisuuden riskiä ikääntyneillä. Tämä perustui semmoiseen todella suuren, olisiko se ollut norjalaiseen vai oliko se monikansallinen, mutta siellä oli norjalaisia ainakin mukana, niin ikääntyneiden tutkimukseen, missä todettiin hienosti niin kuin lehtiartikkeleissa ja pressireleaseissä, eli näissä julkaisuissa, että se todellakin vähentää kuolemariskiä. Mutta tässä oli todella paljon ongelmia tässä artikkelissa sitten, ja tässä on ihan selkeä tämmöinen spinni, ja tämä spinni-sana tulee esiin tässä muutamankin kerran, mikä viittaa lähinnä siihen, että sitä niin kuin vääristellään joko abstraktissa tai sitten jossain julkaisussa tai lehdistötiedotteessa sitä tutkimusten tulosta yleensä liioitellen sitä tai vähätellen sitä tai jotain muuta vastaavaa, eli sitä tulosta pyöritellään vähän semmoiseksi, että se kuulostaa seksikkäämmältä ja raflaavammalta ja myyvämmältä, jotta sitten saadaan sille vähän enemmän huomiota sille hommalle, ja sitten kun mennään tarkastelemaan oikeasti sitä artikkeliin, niin asiahan nyt ei ole ihan näinkään. Ja esimerkiksi tässä, niin kun se todettiin niin lehdistöjulkaisuissa ja muissa, että se on hyvä kuolleisuuden hillitsijä, niin sitten se todennäköisesti ei sit ollutkaan niin kuin tilastollisesti edes merkitsevää, eikä sitä aiheuttanut semmoista oikeasti niin kuin käytännössä merkitsevää löydöstä pitkällä juoksulla tutkittaessa. Ja tämä myös sisälsi muitakin vähän ongelmallisia asioita, niin kuin se, että tutkijaryhmä tarkasteli yleistä kokonaiskuolleisuutta ja semmoista niin kuin kuolemia, mitkä saattoi johtua vaikka auto-onnettomuuksistakin. Ja kyllähän me nyt sen verran tiedetään, että HEAT-harjoittelu todennäköisesti ei ehkä se auto-onnettomuuksiin kuolemista, niin se on vähän semmoinen kyseenalainen ja ongelmallinen asia. Ja sitten kuolleisuus olikin sitten yllättävän matala esimerkiksi, ja sitä kautta otoskoko jäi hyvinkin vahvasti alivoimaiseksi, vaikka se olikin ihan kunnioittavan kokoinen. Ja sitten tässä ryhmien sisällä tapahtui paljon sekoilua, eli kun oli pitkä tutkimus ja isolla otoksella, niin siellä sitten ei ihan noudatettukaan näitä harjoitusohjeita, eli kun verrattiin keskitehosta tasavauhtista harjoittelua ja HEAT-harjoittelua, niin sitten siellä vähän, etenkin HEAT-harjoittelu tykkäsi hyppiä sitten sinne keskitehosen puolelle
aika paljonkin siinä harjoittelussa, ja tästä tuli ongelmia. Tässä on yksi semmoinen nelosartikkelin myös semmoinen tärkeimpiä juttuja, mitä ne kävi läpi. No mutta sitten mennään ehkä tähän kiinnostavampaan, toi kuolleisuus nyt on vähän semmoinen kyseenalainen muutenkin, että onko HIIT-harjoittelu nyt ihan oikeasti siihen se juttu. Mutta puhutaan tästä kestävyyskunnosta ja jotenkin tästä niin kuin ajallisesta tehokkuudesta. Niin silloinhan joskus, kun HIIT tuli ryminällä mukaan, mä muistan, mä itsekin kirjoitin siitä ja mä kirjoitin siitä Epokista ja pitkät pätkät johonkin blogiin, että HIIT on nyt kova juttu ja näin, niin silloin puhuttiin siitä, että se tuplaa kestävyyskunnan ja tässä perustuu semmoiseen artikkeliin, missä tosiaan oli liikuntatieteen opiskelijoita, mikä on äärimmäisen yleistä. Siis suurin osa liikuntatieteen tutkimuksesta on tehty kuitenkin liikuntatieteen opiskelijoilla. Vähän kuin kaikki psykologian tutkimuskin on tehty psykologian opiskelijoilla, mikä tuo itsessään jo pienen semmoisen harhariskin siihen, että miten näitä tuloksia kannattaa oikein tulkita. Niin heillä tehtiin tämmöinen HIIT vs keskitehoinen tasavauhtinen tutkimus ja siinä sitten todettiin, että jopa tuplasti parani sitten kestävyyskunto. Voi olla, että tämä oli kontrolloimatonkin tutkimus, en nyt muista ihan tarkkaan, mutta sillä nyt ei ole niin väliä tässä. Eli tässäkin taas tuli todella voimakasta spinniä tähän, eli siinä sitten haettiin taas tämmöistä sensaatiota ja vääristeltiin vähän sitä tuloksia, ettei se nyt ihan noinkaan mennyt, mutta otoshan oli äärimmäisen taas heikko. Harhariskejä oli useita huomattavia, ja sitten tässä tehtiin tämmöistä niin kuin hyvin paljon tämmöistä tilastotieteellistä häröilyä myös siellä sisällä sitten, eli sitä niin kuin menetelmät tulosten analyysi ja aineistoanalysointiin oli jollain tapaa heikkoja, harhaisia tai jopa vähän vääriä, niin näistä sitten osoitettiin, että se ei ehkä ihan olekaan niin uskomaton näyttö sille uskomattomalle väitteelle, että HIIT-harjoittelu pystyy todellakin tuplaamaan sen kestävyyskunnan. Ja sitten toisessa tutkimuksessa puhuttiin siitä, että vain minuutti riittää, eli periaatteessa HIIT-harjoittelua monesti myydään sillä, että 15 minuutin harjoitteella vaikka saadaan paremmat tulokset tai yhtä hyvät tulokset kuin sanotaan 60 minuutin harjoitteella. Mutta näissäkin tutkimuksissa jotenkin tämä yksi, mitä tutkijaryhmä nosti esille, niin tämä suurimmat riivat oli tämä pieni otos taas kerran, eli otoskoko oli huomattavan alivoimainen havaitsemaan tarkasti tuloksia, etenkin pienempiä vaikutuksia. Ja sitten toiseksi, että tämä muuttujakirjo oli ihan hurja, eli tässä tulee tämä tilastollisen merkitsevyystestauksen yksi ongelmista, missä jos sulla on tosi paljon erilaisia mittamuuttuja, mitä sä testaat, esimerkiksi kestävyystutkimuksissa voi olla vaikka maksimaalinen hapeuttokyky, laktaattisyke, RPE, mutta sitten saattaa olla jotain hapeuttokyvyn kinetiikkaakin, eli miten se käyttäytyy se hapenkulutus siellä. Ja sitten voi olla näitä muita hapenkulutuksen arvoja, RQ:ta ja muuta. Että sitä mitä enemmän näitä on näitä muuttuja, niin sitä enemmän niitä pitäisi myös korjata, koska ongelma on siinä, että sanotaan, että P-testaus, jos se on se 0,05 se merkitsevyysarvo, eli alfa on se 95, niin se tarkoittaa, että on suunnilleen 5% todennäköisyys, että se on sattumaa, eikä ole todellinen löydös kuitenkaan sitten niin kuin periaatteessa myös. Eihän tämä nyt ihan näin mene, eli mä haluan korjata siis silleen kuitenkin sen, että kun mä puhun tämmöistä tilteistä ilmiöistä ja tällaisilla sanoilla, niin nämä on hyvin karkeita ja tällainen redusoituja, tislattuja malleja siitä, mitä pitäisi puhua, mutta en nyt lähde liikaa siihen semantiikkaan. Tilastotieteilijät on hyvin, hyvin tarkkoja tämän asian kanssa, miten asiat pitää sanoa, mutta mä yritän nyt kansankielistää tätä, niin puhutaan mieluummin tällä tavalla tämmöisin karkein termein, mutta muistakaa, että asia on monimutkaisempi ja siitä ehkä pitäisi puhua virallisissa piireissä eri termein. Mutta sanotaan nyt kuitenkin, että jos se on se 0,05, niin siellä on se pieni todennäköisyys sille, että se on sitten niin sanotusti sattumaa, mutta sitten kun meillä on 20 muuttujaa, niin kuin tässäkin tutkimuksessa taisi olla 23 erilaista muuttujaa, mitä mitataan, ja jokaiselle on se 5% todennäköisyys, niin siellähän löytyy sitten mahdollisuuksia siihen, että yksi niistä on ihan täysin tämmöinen tilastollinen teennus, eli artefakti, tai useampikin. Koska jos siellä on se 5% todennäköisyys sille, että se on olemassa tämä ilmiö tai on jotain sattumaa tai jotain muuta, että se siellä esiintyy, niin voi olla, että sitä ei olekaan olemassa, koska siellä on se kuitenkin mahdollisuus siihen, että se on ihan täysin teennäinen. Mä en tiedä, selitinkö mä sen nyt ihan niin hyvin kuin mä olisin halunnut. Mutta ajatus on se, että mitä useampi muuttuja siellä on, niin sitä enemmän sitä pitäisi korjata sitä P-arvoa. Eli tähän on tämmöisiä tilastotieteellisiä menetelmiä, millä sitä pystytään korjata, ettei tule vahinkolöydöksiä, semmoisia, mitkä ei oikeasti ole olemassakaan, jotka on ihan vaan niin sanottua sattumaa tai tuuria, koska
siinä Norjan maalijakaumalle, sinnehän mahtui niitä äärilöydöksiäkin. Niille on vaan hirveän pieni todennäköisyys. Mutta sitten kun meillä on riittävästi muuttujia testattu, niin silloin se niitä todennäköisyydet korostuu. Vähän kuin jos pitäisi heittää noppaa, jos mä annan sulle 3 mahdollisuutta heittää 6, niin sehän ei ole ihan hirveän hyvä se sun todennäköisyys saada sitä 6, mutta jos mä annan sulle 100 heittoa, niin totta kai sä siellä muutaman 6 saat. Niin tässä on vähän sama asia. Mitä enemmän on muuttuja, niin sitä enemmän siellä tulee semmoisia löydöksiä, mikä ei todellisuudessa ole olemassa. Ja silloin taas syyllistytään näihin niin kuin tyypin 2 virheeseen sitten esimerkiksi. Ja sitten neljänneksi tässä vielä mennään tähän, että onko heat-harjoittelu oikeasti nautinnollisempaa kuin tasavauhtinen. Tämmöinen oli kummallinen väite, mä en ole ikinä itse kuullut tätä, enkä ole uskonutkaan siihen, että ihmiset muka tykkäisi enemmän heat-harjoittelusta kuin tasavauhtisesta keskitehoisesta harjoittelusta, mutta niinpä joku väittää, ja tämä perustui jopa johonkin meta-analyysiin tämä väite, mutta se meta-analyysi itsessään olikin aika harhainen ja täynnä tämmöisiä kummallisuuksia, niin tutkijaryhmä aika nopeasti sitten kumosi tämän, että ei ainakaan näillä näyttöillä voida näin sanoa, että heat-harjoittelu olisi millään tavalla nautinnollista. Jatketaan vielä 3. artikkeli 4 väitettä. Eli yleensä puhutaan heat-harjoittelusta siitä, että ihmiset vois hyötyä heat-harjoittelusta, koska heitä vaivaa akuutti ajan puute, ei ole aikaa liikkua. Mutta tässäkin törmätään siihen ongelmaan, tutkijaryhmä korostaa sitä, että oikeastaan niin kun, sehän ei periaatteessa ole ajan puutteesta, vaan koetun ajan puutteesta. Tai sitten jos on ajan puutteesta, niin silloin se ei kyllä niin kun taivu myöskään heat-harjoitteluun, niin myös heat-harjoittelu voidaan jättää välistä ajan puutteen takia, se on myös osoitettu. Mutta yleensähän ihmisillä on enemmän sitä koettua ajan puutetta, että se liikunnalle koetaan, että ei ole aikaa ja se ihmisen elämä on semmoista, että he kokee, että ei ole aikaa, mutta sitten jos oikeasti tarkastellaan sitä elämää, niin totta kai sieltä niin kuin virallisesti aikaa löytyy, mikä vaan vietetään jossain muissa puuhissa. Ja tässä ehkä tullaan siihen ongelmaan, että totta kai ilmiö on huomattavasti monimutkaisempi ja tutkijaryhmäkin ehkä vähän lähestyy, tai kirjoittajaryhmä tässä vähän reduktionistisesti tätä asiaa ja eihän nyt voi mille vaan timeslotille lyödä heat-harjoittelua, sehän on ihan hölmö idea, vaikka just ennen nukkumaan menoa, vaikka siellä aikaa näistä olisikin, mutta se kai se pätee hyvin monenlaiselle liikunnalle tämä väite, mutta heat-harjoittelusta ei mahdollisesti ole ajan puutteen korvaajaksi kuitenkaan niin kuin tämmöiseen pidempään harjoitteluun. Ja sitten siitä mietittiin, että olisiko se kuitenkin fyysisen inaktiivisuuden ratkaisija, eli olisiko siitä, kun se on tuommoinen, että voisiko siitä olla terveyshyötyjä ja voisiko sillä ratkaista tämmöistä epäaktiivisuusongelmaa, koska se ei kestä kauaa ja se on niin sanotusti hyvin siedettyä ja tämmöistä niin kuin miellyttävää, mutta tähänkään ei ole viitteitä siitä, että ihmiset oikeasti lähtisivät HIIT-harjoitteluun enemmän kuin minkäänlaiseen muuhun harjoitteluun tai pitäytyisi siinä, niin kuin tuossa 4. artikkelissa käsitellään. Eli tästäkään ei ole nykynäyttöllä, ei voida sanoa, että siitä voisi olla tämmöisen fyysisen inaktiivisuuden tai epäaktiivisuuden ratkaisijaksi tästä korkeatehoisesta intervalliharjoittelusta. Ja sitten yhtenä väitteenä tietysti on se ongelman argumentti, että kun lähdetään perkaan näitä HIIT-harjoitteluongelmia, niin sitten sanotaan, että no ei tässä, sehän on vain yksi työkalu muiden joukossa, mutta sitten ongelmaksi tulee se, että nämä väitteet tässä harjoittelumuodossa on semmoisia, mitkä on ihan järkyttävän ylikorostuneita hyvin monesti sekä tutkimusnäytössä että sitten mediassa. Ja mä muistan, taannoin jokunen vuosi sitten Westerisen Villehän kirjoitti tästä kanssa johonkin lehteen, että jos on liikuntatiede tai joku muu vastaava lehti hyvin tämmöisen ääriotsikolla varusteluartikkeli. Artikkelihan on itsessään hyvä ja asiaa ja näin, ja kunnioitan Westeristä hänen tutkimuksistaan ja niin kuin osaamisestaan, mutta se artikkeli mä muistaakseni on tinkasinkin siitä, että se on hyvin raflaava ja liian räikeä se artikkelin otsikointi, se oli just tämmöistä hiitin ylivertaisuudesta ja paremmuudesta oikeastaan ihan kaikkeen ja mihin vaan. Ja sitten monesti kun lähdetään kritisoimaan tätä, niin peruutetaankin, että tämä nyt on vain yksi harjoittelumuoto, että älkääs nyt siinä. Niin HIIT-harjoittelu syyllistyy todella vahvasti näihin uskomattomiin väitteisiin ja eriskummallisiin väitteisiin, mitä ei sitten kuitenkaan pystyä tukemaan ihan niin vahvalla tutkimusnäytöllä, tai sitten, että se tutkimusnäyttö ainakin on just täynnä tämmöistä, mitä tässä aikaisemmin käytiin, eli tämmöisiä tilastotieteellisiä puutteita ja paljon kyseenalaisuuksia ja jopa rajoittunutta tutkimusnäyttöä sitten, että hyvin rajallisella tutkimusnäytöllä
tehdään hyvin rajuja väitteitä. Ja kun pointti on monestikin justiinsa verrata ja kokea tätä ylivertaisuutta, mutta sitten sitä ei oikeastaan niin kuin tutkita sitä niin kuin samankaltaisuutta ja niin kuin hiitin käyttöä työkaluna yhtenä muiden joukossa, vaan enemmänkin se on se ratkaisijan roolissa monesti. Niin tästä tulee semmoinen ongelma. Ja neljäs väite on sitten se, että onko tämä niinku turvallista ja hyvin siedettyä, ja mistä ei ole oikeastaan tällä hetkellä hirveän hyvää näyttöä, koska suuri osa HEAT-harjoittelusta, mitä on tutkittu vaikka jollain vähän heikommallakin väestöllä, vaikka sydänkuntoutujilla, niin se on äärimmäisen lyhyt kestoisia interventioita, vaikkakin on ihan mukava, että siellä on näitä on tutkittu vaikka ylipainoisilla ja sydänkuntoutujilla, niin sitä ei voida vielä poissulkea täysin, etteikö siinä olisi jotain riskejä. Mahdollisesti myös on jotain tämmöisiä haittavaikutuksia ja korkeampia vakavia haittavaikutuksia ilmennyt sitten monissakin tutkimuksissa, jotka on ollut riittävän pitkiä ja jotka on käyttänyt tämmöisiä vaikeita populaatioita. Ei se missään nimessä vaarallista ole, mutta sitä ei voi vielä sanoa turvalliseksi ja hyvin siedetyksi ennen kuin sitä tutkitaan isommilla otoksilla pidemmän aikaa. Ja tämä siedettävyys liittyy myös tähän nautinnollisuuteen, mitä aikaisemmin tuossa käytiin läpi. 4. artikkeli käsittelee vielä sitä, että onko niin pitäytyvyys hyvä tässä, eli monestihan olisi kauhean tärkeää, että ihmiset niin pitäytyisi, koska meillähän on tässä epäaktiivisuusepidemia käsillä, että ihmiset ei yhtäkkiä liikukaan niin paljon, eikä ne haluakaan liikkua niin paljon, tai jos ne haluaa, niin ne ei siltikään liiku paljon, niin meidän pitäisi saada jonkinnäköinen harjoitusohjelma, mutta hyvä harjoitusohjelma on sellainen, jota ihmiset tekee. Ja nyt me ei olla löydetty oikein mitään, mitä ne ihmiset tekee pitkään aikaa. Ja olisiko hiitistä siihen sitten, että ne pitäytyisi siinä harjoittelussa, niin ongelma on siinä, että pitkän ajan seurantatutkimuksia on äärimmäisen vähän. Ja ne, mitä on olemassa, sanotaan vaikka, jotka seuraa 12 kuukautta ihmisiä sen 12 viikon intervention jälkeen, niin ei ole löytänyt semmoista hyvää, vahvaa näyttöä siitä, että hiitissä pidäydyttäisiin yhtään paremmin. Yksi ongelma vaikuttaisi olevan se, että ihmiset ei oikein tykkää tosi korkealta teholla harjoittelusta, vaan silloin kun mennään HEAT-harjoitteluun tosi korkeatehoiseen harjoitteluun, niin ihmiset yleensä, kun he saa harjoitella itsekseen, he vähentää sitä harjoitusintensiteettiä. Eli he ei harjoittelekaan enää sillä teholla, mitä suositeltiin, ja sillä niin kuin välttämättä edes korkealla teholla, vaan se menee enemmän sinne keskitehoisen puolelle, sanotaan vauhtikestävyysharjoittelun puolelle, jos puhutaan suomalaisista kestävyystermeistä. Ja kumma kyllä sitten taas, kun mennään matala- ja keskitehoiseen harjoitteluun, niin silloin ihmiset yleensä vähän nostaa sitä intensiteettiä, eli he haluaa puuskuttaa kuitenkin siinä, mutta ei sitten halua mennä siihen korkeatehoiseen, koska jos HIIT-harjoittelu tehdään oikein, niin se on äärimmäisen epämiellyttävää. Kuka vaan, joka on tehnyt sitä, niin tietää, kuinka inhottavaa se on loppujen lopuksi keholle, ja kuinka sä et oikeasti halua sitä tehdä, vaikka siellä on se sisäsyntyinen motivaatio, voi ollakin tehdä HIIT-harjoittelua, niin se on äärimmäisen kovaa, ja siihen liittyy se vahva halu lopettaa se harjoite, jos ei ole sitä riittävää kanttia jatkaa. Ja tässä tosiaan mennään siihen, että onko se oikeasti nautinnollista vai ei, ja siihen ei tosiaan ole tällä hetkellä vakuuttavaa näyttöä, tai se sisältää ainakin paljon kyseenalaisuuksia ja semmoisia puutteita se väite. Niin pitkäajan seurannassa on huomattu tämmöistä tehonlaskua siinä, että ei harjoitellakaan niin kovalla teholla, ja monesti sitten ihmiset saattaa siirtyä kokonaan pois korkeatehoisesta intervalliharjoittelusta ja siirtyä tekemään vaikka keskitehoista tasavauhtista harjoittelua tai vähän vähemmän sitä. Eli yleensä kun seurataan ihmisiä pitkään aikaa, niin se poistuu sieltä se korkeatehoisen liikunnan ja korkeatehoisen harjoittelun määrä. Semmoinen kritiikki toki pitää antaa tutkija- ja kirjoittajaryhmällekin, että he aika ylimalkaisesti selasi tätä ja kävi läpi tätä kirjallisuutta, jossa on paljon ongelmia. Itsessäänkin esimerkiksi sykerajojen käyttö intensiteetin määrittelyssä on hyvin kyseenalaista, ja monissa tutkimuksissa käytettiin tätä ja sitten ihmeteltiin, kun koehenkilöt ei esimerkiksi pystykään toteuttamaan tietyllä sykerajalla tiettyä harjoittelua, mikä on tietysti vähän jo itsessään ongelmallinen tulkinta, koska sykkeet voi olla hyvin vaihtelevia ja yksilöllisiä monellakin tasolla, eikä välttämättä ihan parhaita aina harjoitusintensiteetin määräämiseen isolla väestöllä. Ja toinen on se, että käytetään tämmöistä niin kuin fyysisen aktiivisen intensiteetin sanastoa, missä ei huomioida fyysistä kuntoa, eli käytetään standardoitua sanastoa, missä puhutaan niin reippaasta ja raskaasta liikunnasta vaikkapa. Mutta sitten kun mennään hauraaseen populaatioon, missä vaikka sydänkuntoutujien, joilla on heikko fyysinen kunto, sanotaan, että maksimaalinen hapeuttokyky on alle 25 millikilogramma minuutti, niin silloin me ei voida puhua, että he edes pystyisi tekemään raskasta liikuntaa, koska se fyysinen kunto ei periaatteessa salli raskaan liikunnan toteuttamista, niin silloinhan he ei pysty tekemään sitä niin kuin suositeltua määrää raskasta liikuntaa tai oikeastaan mitään mitattua määrää raskasta liikuntaa, ja sitten ihmetellään tutkimuksissa, että
oho, ei nämä kaverit teekään enää raskasta liikuntaa, niin ne ei varmaan harjoittele hiittiä, vaikka voi olla, että liikkuvat silti koetusti raskaalla intensiteetillä ja tekevät korkeatehosta liikuntaa, mutta kun se ei vaan näy sitten, kun puhutaan standardoiduin termein siitä heikosta fyysisestä kunnosta johtuen esimerkiksi. Sitten jos fyysinen kunto otetaan huomioon, niin silloin se raskaan ja reippaan liikunnan määrä todennäköisesti korostuu tämmöisellä populaatiolla. Mutta kuitenkin onhan tässä jo puhuttu tovi puoli tuntia käyty läpi näitä. Suosittelen lukea vahvasti, jos kiinnostaa nämä aiheet, jos on vähän pitää olla semmoista ymmärrystä toki näihin tutkimusmetodologisiin osioihin. Tutkijaryhmä aika hyvin selittää nämä ilmiöt, mutta siellä on paljon myös semmoista kuivaa tilastomatikkaa seassa, mitä pitää vähän tuijotella ja kaikenlaisia hassuja taulukoita ja kuvioita, mitä pitää yrittää tulkita parhaansa mukaan. Mutta pääpointti taitaa olla se, että HIIT-harjoittelussa on meneillään pieni semmoinen ongelma, mikä ehkä yleisestikin on tulkittavissa liikunnalla ja kuntoutuksen tulevaksi ongelmaksi. Eli se, että tehdyt tutkimukset on monesti aika huonolaatuisia tai sisältävät ainakin äärimmäisen pieniä otoksia ja on tosi alttiita tämmöisille virhetulkinnoille ja virheanalyyseille sitten. Ja tästä pitäisi nyt päästä eroon ja sitten ehkä niitä väitteitä pitäisi pikkusen madaltaa, mitä monestakin harjoitusmuodosta, vaikka HIIT-harjoittelusta sitten tehdään, koska niille yksinkertaisesti ei ole olemassa selkeää vahvaa näyttöä. Ja nyt meidän tehtävä on yrittää saada näitä toistettua, näitä havaintoja, jotta ei käy kuin psykologiassa, että yhtäkkiä mikään ei toistukaan, ja suurin osa tämmöisestä self-help-kirjojen keittiöpsykologiasta on jo menettänyt pohjansa vaikkapa. Tämmöinen ilmiö löytyy myös sieltä psykologiasta, kannattaa sitä replicability crisicia sieltä tarkastella myös, mutta HIIT-harjoittelu on ihan yhtälaisessa riskissä, että ei enää löydetäkään vastaavanlaisia hyötyjä, mitä alun perin on väitetty, ettei tämä harjoittelu olekaan ihan niin tehokasta kuin mitä joskus on uskottu. Mutta tämä on edelleen mielenkiintoisen väittelyn alla ja en sano, että tutkijaryhmä on täysin oikeassa. Tämä on hyvin äärimmäinen näkemys ja hyvin ylikriittinen tai hyvin kriittinen, sanotaan näin, ei ehkä ylikriittinen, mutta hyvin kriittinen näkemys siihen. Näitä samoja argumentteja ja väitteitä voidaan tosiaan yleistää hyvin moneen muunkin liikunnan ja kuntoutuksen alan niin kuin aihealueeseen, joten ehkä me saadaan syyttää paljon laajempaakin kenttää tästä, että HIIT-harjoittelu ei ole ainut, eikä kannata toisaalta hylätäkään sitä korkeatehosta intervalliharjoittelua, sillä varmasti on monenlaisia hyötyjä, sillä on jonkinlaisia vaikutuksia, mutta se, että kuinka suuria ne on ja kuinka vahvojen näyttöjen takana nämä vaikutukset on, niin siinä kannattaa harkita semmoista kriittisyyttä. Eipä siinä, katsellaan tuossa jo kuuvaihteessa lisää sitten tutkimuskoosteita, palataan niihinkin juttuihin. Ei muuta kuin morjes.